Tervehdys, arvoisat ystävät. Nyt tuli tässä sitten ABC-kauppakassi. Eihän nää kovin häävittävä, se on niin kovat hinnat, ettei se kestä kyllä perseen ostaa paljon mitään. No maiton purkit oli, tai nyt tää maito on tätä maidon korviketta, niin 99 senttiä purkki, eli ostin kaksi nyt. Punaista maitoa en ilinu ostaa, oli niin kallista. Tää on 99 hinta, että sama hinta kuin Lidlissä on punainen maito. Että siihen nähden. Tässä on nyt semmonen homma, että mä otin tämmösiin pusseihin, kun mä tosiaan vein tonne, keräsin matkalla, kun mä vein pyörän kumi ilmaa, niin matkalla keräsin noit tölkit. Tästä saa hyvin roskapusseja, nää aika hyviä nää. Täytyy hyödyntää jotenkin toi kaupassa käyminen siltä asia. Vittu kun tää menee nyt räplään. Ja vittu sepin ne rikki. Noniin. Joo, eli noin mä otin tämmöset lisäpussit tähän, niin mä saan ylimääräiset roskapussit tästä. Ja tosiaan mä ostin 2 kiloa perunoita. Mä kyllä vahtasin niin tarkkaan, että ei luulisi olevan sattumia pahasti, mutta... Mutta peruna mun piti ostaa 1,5 liitra 2 kiloa, että ehkä me se kestetään. Sitten oli HK sininen perinteinen lenkki ja se maksoi 2,89. Eli aika kallishan tää on tää HK Blyykin, mutta tässä lukee perinteinen lenkki. Niin mä otan tästä nyt makutesti ja katsotaan miten perinteinen se on. Siitä sitten enemmän tarinaa, kun se on ajankohtaisia. Sitten vähän ruisleipää teki mieli, niin tuommoinen, mikä tää on, ruisparras ja mikä tekee. Perheleipurit lukis tossa. Ja €1,29 oli sen hinta. Eli saattaa sisältää sitä sun tätä, että ainahan näissä on nykyisiä, että aina sisältää sitä sen tätä. Leivon leipomo Tampere on tossa. Mut joo, tosta HK Plusta myöhemmin. Ja tosiaan mä vein siis, tossa matkalla kun vein pyörän, niin keräsin pullot talteen ja mä sain 60 senttiä. Pelkästään siitä, että työnsin pyörän ilmapaikalle ja sitten vielä lähtiessä kaupasta palautin ne. Niin toi taas yritti kusettaa toi ABC-palautus 15 senttiä, että mä menin myyjälle sanoa, että 15 senttiä uupuu, niin myyjä sanoi, että hän ei osaa sitä käyttää. Mä sanoin, että hae semmonen paikalle, joka osaa. Ja kyllähän se sitten tuli sieltä ja sain sen palautuksen. Mutta ABC-masina, niin se kusettaa melkein aina yhden tölkin. Että en mä tiedä, onko se sattumaa vai eikö se vaan sitten toimi. Mutta joka kerta on sama juttu melkeinpä. Mutta joo, tässä nyt tämä ABC-kassi. Et ehkä lisää videoa tulee vielä näistä ruokakasseista.